Minähän kuulin mielenkiintoisen jutun tuossa talvella jo kuulin. Kuulin semmoisen jutun, niin tuota, muistatteko silloin ihmiset, kun Tokmannilla, niin Iisalma, eli paskatokka, niin tuota, mullahan kävi sillä silloin, niin se myymäläpäällikkö, vai mikä se oli, sehän kävi minun juttu sillä, että nehän ei silloin niin kuin kieltänyt kuvaamista, eikä näin, kun se sanoo, että kun et kuvaa ihmisiä ja näin. No enhän minä ikinä kuvannutkaan. Mutta se, mitä siinä on edeltänyt tätä, ennen kuin se on tullut edes minun juttu sille, niin Iisalame, tuo Tokmanni, on tehnyt minusta turvallisuusselvityksen. Ja sinne on tullut tuota Helsingistä asti niin kuhtuneet ihmisiä tekemään turvallisuusselvityksen. Ja tämä tietohan mulle on tullut nyt semmoiselta, sehän enhän minä tietenkään sano, keltä se on tullut. Mutta se voi olla semmoinen ihminen, joka on ollut siellä töissä. Tai joten, ihan se liittyy siihen, mutta semmoisilta ihmisiltä minä sanon, sain sen selville, niin miettikkepä nyt. Minä olen ainoastaan niin kuvannut siellä omia juttujani ja haakkunut Preikon tuotteita, kun ne myypi Preikon paska. Niin siinä on niinku syyt. Ne on niinku melkein kaikkensa koettanut tehdä, että minä en saisi tehdä kuvata. Enkä saisi tuota niin. Elikkä en saisi kuvata. Ne on koettanut niinku sillä este kaiken maailman turvallisuusselvityksiä tehneet ja näin. Ja tuota, mutta kukka ei ole silti niille asioille pystynyt mitään tekemään, kun ei niissä ole mitään väärää. Mutta siitä niinku näkyy, että minkälainen sensuuri se niinku koetetaan niinku sensuroida väkisin. Jos haakutetaan vitun tuo paskatuotteita, mitä, niin se koetetaan kato blokaata jo tavalla tai toisella, mutta se ei ole onnistunut. Ja sen jälkeen se on sitten tullut se helvetin myymäläpäällikkö tullut minun juttu sille. Mutta en olisi ikinä arvannut, että siinä on taustalla ollut semmoinen, että niin, ne on tehnyt kaiken maailman turvallisuusselvityksiä ja ties mistä tullut perkele ja kokkoksia ja näin. Ja että on se ilmeisesti ahistanut porukkata siellä Tokmanin sisäpiirissä, kun myyvät paskoa. Täyttä paskoa, vittu Preikon paskoa ja tuota sekuntatavarata. Ja sitten kun niistä julkisesti mainittaa, niin vittu tehän turvallisuusselvitys ja koetetaan blokata kaikki. Ei helvetti. Mutta onpahan tämäkin julkista nyt tietoni. Että näin toimii Iisalmen Tokmanni. Eli paskatokka. Tiedä sitä ihmiset mennä. 0,5 hepan moottori on mulla täällä perästä. Hyvin kulukka. Käyvät tuossa vähän niin tuota heettelemässä jossain kohti virvelillä. Emäntä saa pilikkiä pilikille. Elikkä nyt pilikittää, vaikka ei oo jäät. Pystyyhän sitä venneestäkin pilikin. Emäntä saa pilikille ensimmäisen kalan. Mikä vittu tämä on? Tämä ei oo muuten särki, mikä onko tämä lahna vai? Ei tämä oo lahnakka. Viestittää se vittuun tieltä. Noin. No niin. Vettä rupes tuossa satamaan, piti tulla kalasta pois. Eipä tota nyt tullut tuota. Emäntä saa pilikillä jotta niitä vituuskoita saatana. Lähdetäänpäs hakemaan puitia ja sitten lähteä saunaan ja näin ikäästi.